la. Haluaisin vähän puhua nyt mun viime talven reissusta. Ikävistä reissukokemuksista. Siis mähän itse selvisin kyllä aika pienellä. Ei mulla sattunut mitään tosi pelottavaa, mitään tosi, mistä olisi jäänyt jotkut haavat tai mitään. Mitä voisi sanoa ensiksi? Lentokentät, ne on ikäviä. Niillä lentokentillä pitää vaan olla kärsivällinen, odottaa paljon, jonottaa, vastata kaikenlaisiin kysymyksiin ja kestää sen, että ne ihmiset nyt on aika ahdistavia, mutta se, kun pääsee sieltä pois, niin sitten kaikki on hyvin. Niin. Mulla ei ollut mitään sen pahempia lentokenttäkokemuksia. Ainoastaan se, tästä tulee yksi vinkki, eli pitää kaikki laput, mitkä saa kun tulee maahan, niin pitää säästää. Mulle ei sanottu, että se oli mikään tärkeä lappu, se on semmonen ihan pieni lappu ja mulla ei ollut sitä sit, kun mä lähdin. Olikohan se Costa Ricasta vai Meksikosta? No anyway, me jäsin melkein myöhästyin lennolta, koska mulla ei ollut sitä, mun piti mennä täyttää uusi semmonen, joka maksaa jotain 30 jotain euroa, niin turhaa. Jamaikalla oli kaikenlaista ei niin kivaa myös. Esimerkiksi se, että mun pankkikortti imastiin ja siis meni sisään sinne laitteeseen enkä saanut sitä enää takas ja mulla oli toinen kortti, mutta mä en tiennyt sen numeroa enää ja soitin Suomeen pankkiin ja ei voinut tehdä mitään ja bla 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 ja olin rahaton ja piti mennä pääkaupunkiin Kingstoniin tosi myöhään yöllä siellä hauhuilin yksin ja se oli hiukan pelottavaa, mutta selvisin ja ei mitään, siis niin. Myös Jamaikalla oli paljon semmosia ahdistavia ihmisiä ja paljon pikkujuttuja tulee mieleen, kuinka esimerkiksi meille oltiin tosi vihaisia, kun me ei haluttu, kun me tultiin ulos bussista eikä me haluttu ottaa taksia siitä eteenpäin, kun me sanottiin, että hei, me voidaan kävellä tää matka. Sitten ne vaan alkoi huutaa meille niin kuin tyyli 3 miestä ringissä siinä tuli meidän ympärille, että te ootte vaan tommosia, että te ette anna meille mitään rahaa ja näin. Siis aggressiivista porukkaa oli. Joo, siellä tyyli vaan kerääntyi ihmisiä ympärille ja me oltiin vaan... Joo, onneksi oli muita mukana. Yhden tarinan haluan kertoa. Mä en nyt jaksa tätä. Kun olin Meksikossa, niin menin Cozumel-nimiselle saarelle, koska mun 2 työkaveria oli siellä 2 viikon reissulla ja mä halusin mennä moikkaan niitä. No, mä näin sitten mun työkaverit ja mä ajattelin, että heti mennään kiertelemään saarta ja näin ne saa näyttää mulle kivoja paikkoja. Mutta ensin meidän piti mennä heittää mun rinkka hostelliin. Ja mä en tiedä, tämä ei ollut mikään tosi paha kokemus tai mikä se oli vaan ahdistava ja se oli vaan ahdistava. Mä en tyyli edes halunnut miettiä sitä reissun jälkeen, mutta nyt voin avautua teille. Mä tulin sinne hostellille. Vastaan tuli semmonen punatukkainen nainen. 50 jotain. Siis kun siitä tuli heti niin ahdistava fiilis. Se niinku... jos te ette ollut hostelleissa, mä voin kertoa millaisia ne on. Ne on ihan niinku tyyli hotellikin. Sä tuut, sulla on tiski siinä, joku on siinä tiskillä. Sitten kerrot nimes, ne ehkä skannaa sun passin, antaa vaikka lakanat ja sun avaimen ja sanoo, että joo, että sun huone on tuolla päin. Ja sitten ei mitään sen ihmeellisimpiä juttuja tapahdu. Mutta tää nainen, se kävi niin tarkasti läpi kaiken. Sillä oli paksu kirja, missä oli kaikkia sääntöjä ja alkoi kertoa siitä saaresta ja kaikkea mihin. Ja joo, ihan kiva, että antaa neuvoja näin, mutta niinku... Se oli ahdistaa. Se kävi niinku oikeasti läpi sen keittiön kaikkea, että tää ja tää ja tää ja tää toimii näin ja näin ja näin. Mun piti lukea läpi jotain papereita ja kaikkea ja... Koska mä näen mun työkaverit, mä en halua muuta tehdä kuin saada mun avaimen, heittää mun
laukun huoneeseen lähtee niiden kanssa. Mut joo, sit sai heti semmosen ahdistavan fiiliksen. Mä muistan, että ekan yön jälkeen siis mä olin nähnyt unta siitä naisesta, että se tyyli seisoo mun ikkunan takana tai jotain, että se tyyli vaan tuijottaa mua siitä. Niinku, vaikka se ei ollut tehnyt mitään kummallisempaa, niin mulla tuli vaan semmonen fiilis sitä ihmisestä, semmonen tosi outo fiilis. Sitten tulee tämä jännä kohta. Eli tosiaan meillä oli kaikilla semmoset avaimet, millä me tultiin sisään sinne hostellille. Sinne sisälle pihalle ei edes päässyt ilman sitä avainta. Mä olin ollut sen vikan illan sitten mun työkavereiden kanssa ulkona. Oltiin oltu syömässä ja näin ja mä tulin 11 aikaa sitten takas sinne hostellille. Ja mulla oli se avain. Mä avasin sen oven, eka sen niin kuin portin, sitten mun oman oven mun hostellihuoneeseen ja näin. Sitten seuraavana aamuna mä aloin pakkaamaan, koska mun piti mennä pois siltä saarelta. Siis mä olin laittanut mun avaimen siihen sängylle. Ja mulla oli varmasti se avain, koska mä oon yöllä tullut sillä sisään. Ja en ollut mitään alkoholin vaikutuksen alasena tai mitään siis. Muistan 100 miljoonaa prosenttia varmasti, että mulla oli se avain mun sängyllä. No, sitten kun mä alan siivoamaan ja näin, mä huomaan, että mulla ei ole sitä avainta enää missään. Mä kävin läpi mun rinkan niin kuin varmaan 5 kertaa, että onko se voinut johonkin tippua. Kävin läpi ihan joka ikisen lokeron. Kaikki, niin kuin ihan kaikki missä voisi olla. Sängyn alta, ihan kaikkialta. Ja no, sit mä olin sille naiselle tälleen, että hei, että mä en oikeesti löydä mun avainta, että onko sulla mitään hajua missä voisi olla. Että niinku, että mä oon kattonut ihan kaikkialta ja se on pakko olla täällä huoneessa, koska mä oon tullut yöllä siitä sisään tänne huoneeseen. Tää nainen ei sano mitään, ei minkäänlaista semmoista, että voi hitto, että koita nyt vielä vähän etsiä, että kyllä se löytyy, tai niinku, ei mitään, että voi vitsi, että niinku, ei mitään tommoista niinku normaali tyyppi sanois. Vaan se osoitti seinää, jossa sillä oli lappu, että $100 maksaa, jos on hävittänyt avaimensa. Siis mä sanoin sille oikeesti tosi ystävällisesti ja kaikkea, että hei, mä en tiedä missä mun avain on, mutta mä oon tullut siihen sisään ja sen on pakko olla täällä, että se on jotenkin hävinnyt, ehkä joku muu on ottanut sen tai jotain. Se katsoo mua suoraan silmiin tälleen, osoittaa vaan sitä lappua tälleen. Siis todella töykeesti. Ja mä oon vaan silleen, että ihan suu auki niinku, että that's too much. Mä oon ihan niinku, että $100 ihan oikeesti. Sit se alkaa vaan, well, this is my house. This is my house. Se alkaa tolleen. Ja siis ei kukaan pyydä $100, jos avain on hävinnyt. Ja muutenkin, jos sä pyydät tollasta, niin siihen pitäisi olla joku sopimus. Ja mun pitäisi allekirjoittaa tyyli, että hei, että $100 maksaa, jos mä hävitän sen avaimen. Ei missään lukenut mitään semmoista. Ja sitä paitsi se lappu oli miljoonan muun juttujen seassa, mitä silloin seinän luki, kaikki sen tarkat säännöt. Niin se oli jossain siellä tyyli ihan pienellä. Ja niinku, ei missään hostellissa, missä mä oon ollut, niin ole ollut mitään tommosta. Ehkä korkeintaan joku $5, jos joku juttu hävii. Niinku 50, jotain tämmöstä. Mut se pyytää $100 siitä, että avain on hävinnyt. Sitten mä oon tyyli ihan suu auki siinä silleen, että kun se alkoi vaan, this is my house. Niinku, mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä niinku siinä tilanteessa. Mä en niinku, ei mulla ole varaa maksaa $100 tai ehkä mulla olisi sen verran, mutta se syö aika paljon matkabudjetista kyllä. Mä en tiedä mitä pitäisi tehdä, niinku mulla lähtee mun lautta ja kaikkea. Ja siis mä en tiedä, mulla oli jotenkin semmoinen fiilis, että se nainen otti sen avaimen, koska se oli niin outo
Ja siis... Ja... Mä muistan myös, että se naru siinä avaimessa oli vihreä. Ihan niinku ruoho, vihreä. Ja sillä oli koko sen piha heti kun tulee ulos ovesta, niin pelkkää vihreätä. Just silleen, että jos sä hävität sen, sä et löydä sitä. Sulla on vaikea löytää se. Ei ollut missään, niin mitä mä voin tehdä. Sitten loppujen lopuksi se sanoi mulle, että se kysyy kaikilla siitä muilta, jotka on ollut siinä huoneessa, että olisiko joku ottanut sen tai jotain. Ja sitten se lähettää mulle viestiä myöhemmin, että tarviiko mun maksaa vai ei. Ja ei ole kuulunut siitä naisesta kyllä sen jälkeen, mutta ihan oikeesti siis, et sä voi pyytää $100 mistään kadonneesta avaimesta, se on niinku ihan, se oli jotenkin ihan pimeä. Siis, jos menette Cozumel saarelle, niin laittakaa vaikka mulle viesti ensin, niin mä voin kertoa, että mikä sen paikan nimi oli. Mut joo, kaikki muut mun hostellikokemukset on ollut tosi jees, ei mitään niinku tosi kivoja, ei mitään ihmeellisiä tyyppejä tai huijareita tai mitään muuta. Muuten mä selvisin aika hyvin tosta reissusta, ei niinku mitään sen suurempia ongelmia. Siis ehkä pelottavin juttu oli just se, kun mun kortti imasti ja mulla ei ollut rahaa ja mun piti mennä Kingstoniin sitten yksin. Ja mä muistan, että silloin yöllä mä olin jossain semmosella linja-autoasemalla tai semmosella ja siellä oli pari ihanaa naista, jotka oikeesti sanoi, että et mene tuolta, vaan mene tuolta. Ja niinku oikeesti neuvoi mua, että miten mennä. Mut joo, se oli ehkä pelottavin juttu. Mutta toi hostellinainen oli semmonen mieleenpainuvin. Joo. Creepy. Enköhän mä ala tekemään jotain reissuun valmistelupostauksia ja juttuja ja koska eihän siihen ole hirveän pitkä aika enää. Nähdään taas. Bye bye!